Arvoisa puhemies! Tämä kyllä vähän on aika uskomatonta, tämä keskustelu, koska tämä menee koko ajan sivuraiteille siitä, miksi Suomi on tässä mukana. Se on se perimmäinen kysymys. Ja nyt me saatiin vastaus äsken täältä hallituksen jäseniltä. Me ollaan sen takia mukana tässä paketissa, koska euro ja sen mukana myös EU-jäsenyys menisi. Onko tämä se hallituksen virallinen kanta? Onko meidät kiristetty mukaan tähän sen takia, että EU-jäsenyys on katkolla monessa maassa? Tosiasiassa me tiedämme, että tällä pelastetaan euroa. Tällä pelastetaan saksalaisia ja ranskalaisia pankkeja, joilla on yksistään yli 1 000 miljardia saatavia pelkästään Italialta. Me tiedämme nämä tosiasiat tässä talossa. Ja nyt te maalaatte täällä sellaisia uhkakuvia kansalle, että nyt jos tämä eduskunta ei hyväksy tätä pakettia, se tarkoittaa samaa kuin Euroopan unioni hajoaisi. Eikö tätä yhtään hävetä? Puhukaa totta kansalle, että niitä tullaan verottamaan aika reippaasti tämän jälkeen. Arvoisa valtiovarainministeri, paljon Suomen nettomaksut on tämän tukipaketin kanssa? Kerropa se. Arvoisa puhemies, tämä nettomaksu tämän paketin osalla, se liikkuu noin 3 miljardin tasolla. Se maksetaan 37 vuoden päästä. Se saattaa vielä hieman vaihdella siitä, mikä meidän lopullinen saantimme on. Mutta tämä teidän kysymyksessä on ollut arvio siitä, että tämä paketti tehtäisiin sen takia, että Etelä- ja Keski-Euroopassa olisi pankkeja, jotka muuten kaatuisivat. Minä en pysty allekirjoittamaan, että näin on. Mutta jos se pitäisi paikkaansa, niin ajatellaanko niin, että antaa pankkien mennä? Muistammeko, mitä tapahtui 2008 ja 2009 Yhdysvalloissa, sitten Islannissa? Yksi merkittävä pankki Yhdysvalloissa aiheutti maailmanlaajuisen laman. Meillä meni yli 8% kansantuotteesta sen seurauksena välittömästi. Et meidän ei kannata manata sitä, että antaa vain pankkien kaatua Etelä-Euroopassa. Se aiheuttaisi valtavan katastrofin, paljon suuremman katastrofin kuin tällä hetkellä korona aiheuttaa. Arvoisa puhemies, hallituksella on hukassa se suuri kuva. Suomi saa EU-elpymisvälineestä noin 2 miljardia. Se on lillukoita verrattuna siihen, että yksi viime vuonna yksityissektorimme velka kasvoi lähes 13 miljardilla. Siis valtion velkaantumisen päälle. EKP:n tase on kasvanut pandemian alusta lähes 2 900 miljardia euroa. Markkinoille jo tulvinut ja edelleen luvattu raha aiheuttaa nyt todellisen ylikuumenemisen ja korkojen nousun uhan. Viimeiset 16 kuukautta tilanteet ovat muuttuneet nopeasti. Vuosi sitten määrätty elvytyslääke olisi nyt myrkkyä. Suomen ja Etelä-EU-maiden rakenneongelmat ovat jäljellä, mutta korjausvälineenä aika on ajanut löysän finanssipolitiikan ja siten elpymisvälineen ohi. Arvoisa valtiovarainministeri Vanhanen, onko hallituksella nyt selkärankaa päivittää tilannekuva ja tehdä EU:lle jättipalvelus pysäyttämällä elpymisvälineen läpimeno, kun sitä selkärankaa ei eräältä oppositiopuolelta kerran löydy? Arvoisa puhemies, tässä pitää muistaa se, että tämä 7 vuoden budjetti, joka se on itse asiassa pääasia tässä omien varojen päätöksessä, se on huomattavasti suurempi kuin tämä elpymisväline, ja se ohjaa myös tätä päätöksentekoa. Ne ovat yhtä samaa. Elpymisväline käytetään tämän 7 vuoden budjetin aikana. Sen rahoitus on vaan järjestetty eri tavalla. Normaalisti me maksamme budjetin suoraan jäsenmaksuina, jotka on määritelty. Tässä tapauksessa sitä välitöntä maksuvelvollisuutta lykätään sillä, että unioni ottaa laivaa. Mutta tähän kysymykseen, edustaja, kysymyksen toiseen osaan liittyen, mikäli käy niin, että tämä elvytyspolitiikka Euroopassa johtaa ylikuumenemiseen, sitä varten meillä on Euroopan keskuspankki, joka kyllä reagoi. EKP on kyennyt osoittamaan viimeisen 10 vuoden aikana, että se on kyennyt reagoimaan kyllä suhdannevaihteluihin verraten hyvällä tavalla. Arvoisa puhemies, kehysriihen tuloksista tiedämme kuitenkin sen, että työllisyystoimet ovat heikkoja, menoja ei priorisoida, kehykset ylittyvät 1,4 miljardilla, velka paisuu. Ja tämä siis kaikki tilanteessa, jossa kynnyksellä odottaa todennäköinen talouden suuri kasvupyrähdys, puhutaan jopa 6%. Ja kuten täällä on kuvattu, niin yleensä tällaisessa tilanteessa tietysti voisi kuvitella, että hallituskauden loppupuolella tehdään ennemminkin kiristävää politiikkaa. En voi oikein ymmärtää sitä muusta näkökulmasta kuin, että alijäämä on hyvä ja tavoiteltava asia teille kaikissa olosuhteissa.
Mutta varsinainen kysymykseni koskee kuitenkin tätä niin sanotun turvesovun vastapainoksi tehtäviä päästökiristyksiä, jotka kohdistuvat lehtitietojen mukaan liikenteeseen ja maatalouteen. Kysyisin pääministeriltä, että haluatteko heikentää autoilun ja kotimaisen ruoantuotannon mahdollisuuksia entisestään? Ja arvoisa puhemies, voin kyllä vakuuttaa, että hallituksen tavoitteena ei ole vaikeuttaa ihmisten liikkumista. Me ymmärrämme hyvin sen, että meillä on laaja, harva-asuttu maa ja monissa paikoissa Suomessa tarvitaan omaa autoa, jolla pitää voida liikkua niin töihin kuin asioida esimerkiksi kaupassa ja muutoin elämässänsä tärkeissä palveluissa ja asioissa. Eli ei meillä ole tarkoituksena vaikeuttaa ihmisten liikkumista, eikä meidän tarkoituksena myöskään ole heikentää suomalaisen ruoantuotannon edellytyksiä. Päinvastoin, kyllä me haluamme, että Suomessa on kotimaista, puhdasta, hyvää ruokaa ja meillä on elävä ja elinvoimainen maaseutu.